No niin, terve. Tällä videolla käydään läpi, miten sinä nostat sinun Airbnb-kohteen myyntiä tai jopa räjäytät sen myynnin katto. Että mitä oikein pitää tehdä, jos ei ole tullut ihan tarpeeksi myyntiä vielä. Ihan ensimmäisenä, jos ruvetaan uutta Airbnb-kohetta tekemään, niin meidän pitäisi miettiä vähän sen kalustuksen kautta sitä kohderyhmää, että kenelle me halutaan vuokrata sitä asuntoa ja sen mukaan laittaa sinne tietty määrä sänkyjä, huonekaluja. Ja että se asunto olisi niin kuin ammattimaisesti kalustettu, että ihmisillä on luottamus siihen, että kaikki on hyvin. Itsellä on käynyt niin monta kertaa se, että mä oon vaikka Taimasta ottanut Airbnb-kohteen ja se on ollut amatööri siellä kalustamassa sitä, amatööri pitämässä sitä yllä. Ei ole niin kuin suunniteltu yhtään mitään ja se asuminen ei ole yhtään mukavaa. Eli ensimmäinen vaihe on se, että sä mietit, kuka sinne tulee asumaan, kuka on se ykköskohderyhmä. Ja minkälaiset kalusteet sä sinne laittasit. Seuraavaksi sun pitää ruveta miettimään sitä hinnoittelua, että paljonko sen kohteen hinta voisi olla, ja miettiä sitä eri näkökulmista. Mä oon tehnyt Airbnb-kurssin ja siellä käydään läpi 3 eri hinnoittelumallia, että miten sä voit hilata sitä sun hintaa ylöspäin ja saada korkeampaa tuottoa siitä kohteesta. Ja tämän päälle pitää tietysti vielä miettiä sitä, että mistä kaikkialta se raha tulee, että onko se pelkästään sieltä Airbnbistä vai olisiko siellä jotain muita mahdollisia paikkoja, että mistä sulle voisi tulla asiakkaita ja miten sä voisit täyttää niitä tyhjiä päiviä, että saataisiin maksimoitua se sinun tuotto. Ja sen jälkeen, kun Airbnb on toiminnassa, niin miten sä järjestelet, että kaikki sun niin kuin nämä normiasiat toimii, että sä et ole itse siellä siivoamassa, että sä menet hermoja siihen, kun ihmiset soittelee sulle koko ajan, oot antamassa avaimia, sä et kerkeä sitten tehdä niitä tärkeitä asioita. Sen takia kannattaa muun muassa automatisoida se asiakaspolku, rakentaa siihen pikkusysteemit, laittaa ehkä automaattilukko, että asiakkaat pääsee automaattisesti sinne huoneeseen ja asuntoon sisään, koska se on ihan älytön myyntivaltti. Minä itsekin, jos olen jonnekin aina menössä, niin mä aina yritän katsoa, että onko siellä automaattilukota, ettei tarvii käydä mistään avaimia hakemassa. Oli itse tuolla Helsingissä muutama viikko sitten ja se oli ihan järkytys. Mä tulin rautatieasemalle, asunto oli rautatieaseman vieressä ja minun piti lähteä kävelle 15 minuutin päästä hakemaan avaimet ja sitten kävellä takaisin sinne rautatieasemalle, niin ei siinä ole mitään järkeä. Eli automatisoidaan se asiakaspolku. Ja kun nämä kaikki saadaan toimimaan yhdessä, niin sulle jää sen jälkeen aikaa, että sä voit itse keskittyä muun muassa siihen, että viilataan se Airbnb-ilmoitus kuntoon. Siellä pitää olla tietyt asiat sanottuna, vaikka se nimi, minkälainen siellä on se asunto on, huonekuvaus. Ja sen jälkeen sun pitää kertoa siinä, että ammattilaiset on asialla tekemässä näitä. Tämän päälle käydään läpi yksityiskohtaisesti jokainen kohta Airbnb-ilmoituksesta, miten asiakkaat pääsee sisään, mitä niiden pitää huomioida. Ja kaikki nämä löytyy tästä minun uusimmalta Airbnb-kurssilta. Eli kannattaa käydä se kahtomassa. Kurssin avulla sä saat semmoisen kickstartin ja saat vehtyä sitä omaa myyntiä ihan huikeasti ylöspäin. Mitä kaikkea sillä kurssilla käydään läpi? Kurssi ensimmäisessä osiossa keskitytään siihen, mistä rahaa tulee, että miten sä voit maksimoida ne omat tuotot. Sen päälle käydään läpi 3 erilaista myyntimallia, miten sä saat korkeampaa hintaa erilaisissa tilanteissa sinun asunnoista. Ja kakkososiossa moduulissa käydään läpi, että ketkä ne sinun asiakkaat on ja millä tavalla sun pitää se asunto kalustaa just heille. Ja miten paljon sä oikeasti voit säästää niissä kalusteissa, kun ostat ne oikealla tavalla. Pelkästään niissä asunto-osion kalustesäästössä voi tulla useita tuhansia, jopa 10 000 euroa sulle säästöä. Ja sen jälkeen käydään läpi nämä Airbnb-asunnon systeemit, minkälaisia erilaisia systeemeitä on, että sä pystyt ulkoista ihteessä ja ettei tarvi olla niinku kenenkään ei kannata luoda näistä semmoista työpaikkaa itselleen, koska se ei ole yhtään kivaa, se on tosi raastava. Niin tehdään semmoinen rauhallinen, mukava systeemi pyörimään
että millä tavalla kaikki asiat toimii. Sen jälkeen käydään läpi systeemeitä, miten rakennetaan systeemit. Mä kerron muun muassa, mitä mä oon itse käyttänyt tuolla Rahuli Homesilla. Kerron kaikki automaattilukot ja kerron kaikki, mitä sun pitää ottaa huomioon. Mutta siitä ei kannata ottaa painetta. Sen lisäksi mä kerron vielä semmoisen superstartin, mitä sä pystyt tosi nopeasti ottamaan sun Airbnb-kohteen käyttöön ja ottamaan sitä Rahulin tuloa. Ja ei tää vielä tähän lopu. Ja sen jälkeen, kun sä oot saanut systeemit pyörimään, niin tietysti ihmiset aina miettii, että mitä sitä oikein täällä tehdään. Niin sen jälkeen käydään läpi erilaisia systeemeitä, millä tavalla sä pystyt nostamaan sitä myyntiä eri kanavissa ja saamaan sitä kautta lisää tuottoa. Ja tässähän ei ole tosissaan sulle mitään riskiä, koska mä oon itse 8 vuotta näitä tutkinut ja tehnyt. Mä oon joutunut tekemään omat ilmoitukset läpi niin monta kertaa, että sä säästät oikeasti vuosia. Tää on sinun ohituskaista rahan tekemiseen Airbnbissä, joten tilaa se kurssi nyt. Kiitos.